Olemme täällä Slotfixin osastolla messuilla ja esittelemme asiantuntijakunnalle ratkaisuja kylpyhuoneeseen, oleskelutiloihin ja muihin käyttötarkoituksiin. Hei, nimeni on Patrick. Jotkut saattavat tuntea minut ehkä kuivarakentajana. Kyseessä on tää valmiiksi asennettava seinän syvennys. Sen sijaan se, että tekisit tän itse, on mahdollista asentaa tämä moduuli valmiina suoraan seinään ilman tukirakennetta. Suoraan tiivistetty. Messujen kohokohtana esittelemme omalla osastollamme uuden ratkaisumme WC-alueen etupaneeleille. Myös seinäalueella seinän syvennykset ovat vakiintuneet ja kauniin valaistuksen lisääminen luo upean tilan tunteen. Alkuperäinen käyttötarkoitus tulee itse asiassa suihkutilasta. Sitä kutsutaan seinän syvennykseksi tai myös dudničeks. Slotfix seinän syvennyksemme sopivat sekä uudisrakennuksiin että olemassa oleviin rakennuksiin.